Kuudes lähtö on 14.65 kohde. Tervetuloa Finlandia-ajoon sunnuntaina 8. toukokuuta ryhmäylämiverisille 2100 metriä. Numero 2 Ghost Pohjoista Tommi Kylliäinen. Op 16.65 spelets fjärde avdelning Toto Fyres första numero 2 körs av Tommi Kylliäinen. Tästä siis käyntiin Toto Nelonen starttiin 100 metriä. Lähtö hyväksytään ja hyvin liikkeelle 6 Capri TT. Se jää kuitenkin kiertämään kolmatta rataa pitkin, kun mennään ensimmäiseen kaarteeseen. 1 Ida Glitter puolustaa sisäralta johtopaikkaa, mutta 6 Capri TT sen rinnalle vauhdilla. Tämä 2K vauhdissa, kun mennään ensimmäistä kertaa takasuoralle. 5 Trini Boy johtavan kantaan, 3 sisällä 2 Ghost Boy, sen rinnalla 3 Hopeless Sky, jota seuraa 9 Thelma Chete. Ja nyt Emmavarissa numero 6 Capri TT johtavan numero 1 Ida Glitter kantaan ja avauspuolikas mennään 0,8,5. Kovat avaukset Vermo keskiviikkoillassa jatkuvat. On 1,5 kierrosta matkaa maaliin. 3 sisällä 5 Trini Boy, 4 sisällä 2 Ghost Boy. 3. kertaa 7 Dominic Webb ja se on kiertämässä toisen radan letkan vetäjäksi ja pääsee sinne kun ollaan takakaarteessa. Toiseen ulos näin ollen suosikki 3 Hopeless Sky, 3 sulkona 9 Thelma Z, 4 sulkona 3 suosikki 10 April Love Day. Ollaan kaartumassa etusuoralle, 12 Emma Hall laukko juoksee 15 rataa pitkin, 4 MT Frida puolestaan 5 sisällä, 6 sisällä 11 Rive Crowder ja kärjelle 1000 metrin väliajaksi saadaan 13,5, 19 toinen puolikas, mutta reipas väliaika tonnille, lähdetään viimeiselle kierrokselle. Sisärataa viimeisenä porukassa 8 Golden Night Wish ja kärjessä jatkaa 1 Ida Glitter, 7 Dominic Webb on sen rinnalla, toisessa ulkona 3 Hopeless Sky. Tallikarteista on 800 metriä matkaa maaliin, 6 Capri TT johtavana takana, nyt laukkaa johtava rinnalta 7 Dominic Webb. Näin 3 Hopeless Sky suosikki lähtee vauhdilla kohti kärkihevosta, 9 Selma CT seuraa sitä toisessa ulkona, 3 ulkona 10 April Love Day, 4 ulkona 12 Emaho laukko ja kirjeja aloitellaan ja kärjessäkin on vauhti hyvä, kun Ida Glitter kakkosuosikki vetää kolmannen puolikkaan 15.0. Hieman noin 14 on menty, 1,5 kierrosta lähdetään viimeiselle 500 metrille, 1 Ida Glitter johtaa, se oli mukana kovauksessa avauksessa. 3 Hopeless Sky on nyt aivan rinnalla, 6 Capri TT seuraa johtavaa, 9 näet Helmotset on toisessa ulkona, 10 April Love D kiertää kolmatta ja on 250 metriä maaliin, kaarrutaan loppusuoralle, 1 Ida Glitter, 3 Hopeless Sky aivan rintarinnan. Loppusuoraa tullaan. Hyvässä kirjassa on 10 April Love D. On 100 metriä matkaa maaliin. 3 Hopeless Sky, mutta se ei mahda mitään, kun 10 April Love D jyrää kärkeen. 3 Hopeless Sky, kakkosena 1 Ida Glitter, 30 April Love D. Viimeiset 500 metriä, 12.0. Sistepen mundometer 12.0. Seuraavan lähdön 7 esittelyyn 8 minuuttia. 8 minuuttia Tilde Villerin Lop Shoe. Lähdön 6 voittajaksi vahvistetaan numero 10 April Love D. 13.7 voittoaika.
heti toisella yrittämällä tuli voitto uudessa kotimaassa April Love Dealille. Mika Vors, miten se ensinnäkin tuo edellinen kilpailu, mitä se kertoo hevosesta? No kyllä se kertoo tosi paljon hyvää, että hevonen teki kilpailussa kaiken oikein ja justiin vaati vaan sitä tarttia kroppa ja nyt kun se tartti oli siinä alla, niin kyllä mä olin tänään tosi luottavainen jo ennen raveja ja sitten vallaankin kun kävi lämmittämässä näistä jenkkikärryistä, niin tuntuu, että nämä auttaa kyllä hevosta vielä ihan selkeästi. Niin, oliko niin, että kenkiäkin oli eestä ainakin ristu? No eestä oli kengät vielä pois, että en mä sitä osaa sanoa, oliko se sitten kuinka iso apu, mutta nämä kärryt kyllä vaikutti paljon. Tämän päivän lähtö oli kaikkiansa aikamoisen värikäs, millä mielin katselit ja kuuntelit siellä muiden touhuja. No totta kai meillä oli tuommoinen numero, niin sitä täytyy vähän niin kuin toivoakin. Ja sitten kun kuulin kierroksen väliajan, niin ilman muuta suupielet levisi kyllä hymyyn. Vaikka tamma tuntui tosi hyvältä koko ajan, niin kyllähän se mahdotonta näillä keleillä on, jos kärki saa vetää 7-18 matkalla. Mutta nyt oli tosiaan reipas tempo ja tamma voitti kyllä tosi hienolla kirillä. Ja tuntui, että olisi jonkun verran ollut voinut niin kuin mennä kovempaa matkallakin. Kuvaile sen tyyliä. No se on vähän tyypillinen semmoinen masalisenkkiiläinen, että se hiljaa, se on hyvin rumaa ja kulmikasta se meneminen, mutta sitten kun vauhti kiihtyy ja mitä kovempaa menee, niin sen sulavampaa se on. No mutta parempi näin päin. Lämpimät onnittelut. Niin on, kiitos. Seremonia paikalle onnitteluja vastaanottamaan saapuu lähdön 6. Tervetuloa Finlandia ajoon lähdön voittaja numero 10 April Love Dee. Nicole ja Hans-Joakim Kleeman ovat April Love Deen kasvattajat. Reima Kuisla Stable Seinäjoelta omistaa. Tapio Mäki tulokas valmentaja ja Mika Fors ohjasti voiton. 13.7 oli voittoaika. Oikein lämpimät onnittelut. Voittajaa onnittelemassa Tilastokeskuksen kulttuuri- ja urheiluyhdistys. Esittelyyn 4 minuuttia, de Villering om 4 minuutter. Lähdön 6 vahvistettu tulojärjestys on 10-3-1. Tiu 3.